Siinä olisi meillä semmonen kone. Tässä on, kattokaa nyt kun jäi vesisateeseen tämä yksi päivä tämä kone, niin jestas, että toi nappi on mennyt jotenkin jumiin. Ärsyttävä. No voi että. Ei se mene sinne. Te lyödä lekalla siihen. Pieni hetki. Rupee menee paikalleen. Tää on muutenkin tässä toi ärsyttävä nappula. Niin, siis tämä on Terhi 20. Ainakin kopassa lukee, niin ei se ehkä ole, mutta hienot teippaukset tehty ja maalattu, mutta siinä on 2 pytystä hävinnyt puristukset. Ensin oli keskimmäinen, se oli korjattu, tarina kertoo näin, ja nyt on 2 alimmassa sama juttu. Elikkä otetaan suuttimet irti. Elikkä nämä on nyt ne E-tekin hienot suuttimet, mitkä se 50 kehittänyt. No nykyään tän näköiset sisäkalut on ihan sama kuin aina ennenkin suurin piirtein, mutta tämä on nyt vähän muuttunut tämä ulkomuoto, ja sitten kun mennään vähän uudempiin vielä, niin tässä lukee vielä se koppa on, tää kotelo on vielä erinäköinen. Näin. Ja sitten otamme siitä sähköpiuhoja irti. Me siirretään vaan nyt toi mihinkä mä ne nyt laitan. Öljypönttö on tuolla ja se on tossa samassa ton Ekun kanssa tossa. Ja yhden öljyletkun joutuu irrottamaan, että saa sen nätisti tonne sivuun. Nyt nypitään tosiaan täällä sähköt irti, niin saadaan se toi kansi pois tosta, niin ei tarvitse purkaa ihan kauheasti, niin nähdään mitä siellä on tapahtunut ja tehdään sitten sotasuunnitelma uusi. Ja täällähän on sitten tämmöiset lämmöneristyslevyt täällä välissä. Ne pitää siellä olla. Noin, siinä on nyt suuttimet ja puolat lähtee siitä tonne sivuun meille. Noin. Ja siinähän on sylinterin kansi. Nyt tonne tulee tulpat. Ja tohon se suuti. Tavallaan niin nämä suutin on niin kuin normi 2 tahdin tulpan paikalla ja sitten tulppa on lyöty tonne sivuun. Tuossa on termostaatti ja tuo bensiinipumppu ja tuo on ylipaineventtiili. Sellaisia. Ja täältä menee sitten näitä letkuja öljypumpulta. Se voitelee sitä sinne tänne tonne toi systeemi. Se pumppu on tuossa säiliössä. Tää on siis 90. 75-90 on tämä tämmönen 3-pyttyinen. Nämä perinteiset versiot näistä. Mä katson siihen seuraavaksi tohon sopivan työkalun ja tirskasen noin auki ja otan teidät mukaan sitten kun otetaan kansi pois. Siitä sitten otetaan tuolta muutama jo pois, niin pistellään ne tuohon, keräillään ne tuonne purkkiin. Niitähän on ihan 1 ja 2 tässä näitä kannenpuutteja, niin kuin näissä on. Ja tosiaan eihän nämä etekikään ja evikat ja eikä mikään, niin eihän nämä nyt ikuisia. Ja tässäkin on nyt joku vikaantuminen syystä, mitä ei vielä ainakaan tiedetä. Niin koitetaan nyt selvittää ja katsotaan mikä häntä vaivaa. Kattokaa nyt konsoki. Ai. Ei kun pitäis lähteä. Ei pitäis pitää mikään. Onpahan käynytkin. On. Pumpussa on tuolla tommoset kumitillukat, missä se on tässä vähän niinku kannessa kiinni, mutta ne tulee siitä, siinä on sellaiset haalot. Noin. Sen näköistä siellä on. Siinä on sylinterin kansi ja katsotaan
Tässä näkyy nyt hyvin ne. Näytän teitille, kuinka se nyt näkyisi. Sellainen hyvin. En tiedä näkyykö se mitenkään hyvin, mutta siis tuolla näkyy ne tapit. Katsotaan niistä parempi kuva. Elikkä siellä on niinku tuo toinen matoruuvi tuo. Ja se menee tonne tulpan ja suuttimen väliin. Niin se vähän hajottaa sitä suihkua, ettei se ruikkase siihen suoraan siihen tulppaan. Siinä on semmonen. Tarvii varmaan hakea vähän jotain prättiä. Tää nyt näyttää vähän oudolta. No pyöris nyt. Vespumppu siellä. Keskimmäinen pytty näyttää todellakin erikoiselta. Joo, se on leikannut kiinni ainakin. Se on niin kuin ihan varma. Tosi oudon näköistä on. Mitähän täällä on tapahtunut? Sellaisia ihmeellisiä jälkiä. Se on niinku... Minäpäs siirrän teidät ja mä haen vähän pesuvehkeitä, niin katsotaan kohta. Siinä olisi nyt pytty ykkönen. Jos mä nyt vaan saan sinne kuvaan sitä niin mitenkään, niin... Tossa on ykköspytyssä jälkiä. Ihan tommonen pieni jälki ja vähän tuolla, mutta täällä oli paukut ihan kunnossa. Mutta sitten pyöritellään pikku hetki. Mä saan noin piuhat nyt taas, kun ne pyörii tossa, niin pyöritellään nyt sitten toi kakkonen tosta. Mene. Ärsyttävää, kun se pistää noin Antti kovasti. Siinä on nyt kakkonen. Pahoittelut, kun huojun ja heilun, mutta yritetään nyt edes. Niin tänne on kakkospyttyyn tehty jotain joskus tässä. Ja siellä on tommosia, sanoin, että on leikannut kiinni, tommosia lämpöleikkausjälkiä. Eli siellä on todennäköisesti rengas nyt vähän lämpöleikannut ja tuo alemmassa on vähän sama juttu. Elikkä yritän saada sen nyt tosta liikkuu. Täällä on vähän samanlaisia. Siellä ei ole varsinaisia naarmuja. Nämä on ihan tuttuja tuolta silloin kun ajettu isoa kovaa vehkeillä, niin tulee tommosia kiillotusjälkiä. Semmosia sinne pyttyy. Tossa näkyy. Siinä ei niinku tunnu mitään, mutta siinä näkyy jälki. Ja no tossa on ehkä, no en tiedä. Ei välttämättä kyllä oo. Tarkenna. Tää on aivan sileet. Tossa yhdessä, tossa pytyssä oli hoonijäljet. Joo. Nyt on syystä, mitä en nyt tiedä. Rupeaa olemaan pullo tyhjä. Miksi hän on noin tehnyt, en tiedä. Öljyä siellä näkyisi olevan, koska sitä oli siellä ja siitä se nyt ei ole varmaan, että toi öljyä ei olisi saanut, mutta niin joo. En tiedä, onko nyt syy-yhteys jotenkin sit siinä, että tämähän on tehnyt semmoista, että se polttaa että kone on liian kuuma, ylikuumenemisvaloa. Ja se koitettiin toisella boksilla ja se häipyi, se ei tullut sillä boksilla. Ja toi boksi käytetty tarkastettavana ja ei vikaa. Mutta joku vikahan siinä on, kun toisella boksilla sitä lämpövikaa ei tule. Elikkä. Tässä nyt voisi olla semmoinen mahku tämän koneen kanssa, että tää voitaisiin vielä pelastaa. Mutta se tarvii nyt sitten ottaa Fiu ja Box palasiksi koko laitos.
katsotaan nyt mitä sen kanssa tehdään. Se tarvii nyt kyllä sitten ihan joka reijän laittaa. Ja tarkistaa laakerit. Jos siellä on öljyä tuo koneessa, niin se on saanut öljyä, se ei ole siitä kiinni. Tää olisi öljypumppu vikaa. Tää on nyt jostain muusta tullut. Se ei ole niinku leikannut kiinni sen takia, vaan se on nyt lämpöleikannut. Eli kun sanoin, että kun meillä noissa kisajeteissäkin joskus kävi semmoista, että oli oikein pitkä takasuora, niin verit naru kireellä, niin saattoi lämpöleikata. Se vaan sammuu ja napista, niin heti lähti käymään. Ja sitten se on pikkuhiljaa täynnä tommosia jälkiä ja paineet rupeaa putoa siellä. Käy renkaiden päälle. Sitten vaan uutta rengasta ja vähän hoonia ja taas mennään. Sitten jossain kohtaa on pakko porata. Sitten kyllä saatiin paremmat öljyt jossain kohtaa jo, niin se rupesi helpottaa se homma. Ja on siinä rikkaammalle vaan tietysti ja kaikkea jäähdytystä ja kaikkea. Joo. Se on nyt semmonen. Ihan niin kuin asiallisen näköinen, ettei se ole niin kuin kauhean paskanenkaan. Ja katsotaan nyt, mitä me keksitään sen kanssa. Tässä on nyt tämmönen projekti. Minä informoin teitä sitten tämän kohtalosta. Jos sille ruvetaan tekemään nyt jotain remonttia, niin sen näytän. Ja jos ei, niin sitten siitä ei kuulu mitään. Voin sanoa, että tehtiin paistinpannuja. Että meni osiksi. En tiedä. Se selviää tässä sitten. Joo. Tämmönen iltasatu. Kello on varmaan 10 illalla. Että hyvää illan jatkoa.